Moro! Nyt on pajarempaa edennyt paljon ja ovi aukko ollaan tässä väsätty ja on tässä tehty paljon muutakin. Tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon tässä käyttänyt työvoimaa taas, koska omat voimat on ollut vähissä. Mutta mäpä laitan tähän. Mä oon ehkä jotain kuvannut tästä viikkojen aikana, muutaman viikon aikana, mitä tätä on tehty eteenpäin. Niin kattokaapa, miten tää on edistynyt. Eipä enää näy tuollesti nuo välipohja hirret tällä puolella. Etenee. Joo. Conrose Oyn kanssa jouduttiin valaamaan uusi kynnys tuohon. Ei sitä muuten saa hyvää. Ja eikä riitä pelkästään, että puusta tehtäis nämä pienet. Että tästä saa tukevan, niin huomenna valetaan tuohon vielä nuo nurkat uusiksi. Niin tämä levenee tästä vielä 5 senttiä ja tähän tulee muotit tehdä ja valetaan sitten. Haluttiin tämä nyt tänään suoraksi tähän, niin tuohon päälle on sitten helppo valaa se tuo nurkka uusiksi, niin pysyypähän ovi paikalla. En tiedä jääkö sitten lauantaille tämä, että tekee ne puut tänne yläossaan. Siihenhän tuo etenee. Vähän niinku tällaisesti ilmalla niinku toimii tässä verstassa tämä eristys. Meillä on kaksi ilmakerrosta tuolla. Luodon kivekin oli laitettu. Oli aika kovaa homma sahata. Tuomo on kyllä ahkera. Se kyllä jakso painattaa. Kunnon terästäkin oli laitettu tommonen noin paksu. Mä tajan nyt laittaa yöksi tähän vielä pressut jo. Ettei, ja laittaisiko tuohon vaikka nuo pirrinpalaset suojaksi ja Sitten minä lähden jääkiekkoon. Joo, semmosia asioita ollaan tehty. Ja tällä mallilla on nyt tämä. Valettiin kokonaan uusi kynnys. Ja nuo oli niin, nää on niin heikot, nää on tällä lailla tehty, niin jouduttiin nämä nurkatkin valaamaan uusiksi. Yläosa jo pystyttiin puulla tekemään. Tässä petti valuumuotti. Mutta tämä pinta ei ole oven asennukselle tärkeä. Vaan nythän se ovi tulee tähän ulkopintaan. Tässä ei ollut mitään probleemaa tässä nurkassa, se onnistui hyvin. Tuolta nyt pikku paikkaus palaa vaan, mutta käydäänpäs nosturilla katsoa tuosta ylhäältä. Joo, verstas on aivan sekaisin. No se on semmonen väsyneen miehen. Tietysti onhan tässä remonttia tehty, noita on siirrelty noita tavaroita ees takaisin. Tällä viikollahan minun pitää tosiaan muuttaa sitten poiskin sieltä minun vuokrapajalta, joka on tuolla naapurissa.
Mut joo, tässä on nyt semmonen homma, että kun se tiivistyy tähän ulkopintaan se ovi, niin minä käytän tästä tai siis puraan kokonaan varmaan tuonne ikkunan ylälaitaan asti ulkoverhoiluikkunat pois. Ja katon kun ovi tulee, nyt tänään tulee Findorin porukka tähän asentaa sen. Niin katon minkä näköinen se ovi on ja yritänkö tehdä vähän niinku yhtenäisen jollakin levyllä tosta. Tai sitten paneeloi. Mutta ulkoverhoilu pois ja lisään sinne eristeet sillä lailla, että se on tätä lankkua asti se eriste. Niin saadaan tää yläosa tiiviiksi. Niin ei lämpö karkaa tuosta. Sehän on tärkein tämä yläosa. Nämäkin pitää vielä siistiä ja pitää miettiä laitanko minä näihin eristettä. Tuolla ainakin mahtuu tuonne takaosaan. Ja tässäkin saa tämän tiivistettyä tähän asti. Mut joo, pikkusen jännittää tässä. Tulikin yllättävän kiire. Tää oli oikeastaan ainut kohta tää oviaukko, missä mulla arvioitu budjetti meni kyllä aivan pieleen. Varmaan kaksinkertaistui se rahamäärä, mitä tähän nyt menikin. Mitä mä ite eka arvelin. Mut semmoistahan se on, kun putkimies arvioi jotakin remonttihommia, niin ainahan näin voi käydä. Ja eipä sitä osaa timpuritkaan aina arvioida. Kyllähän se toinen timpurikin taisi arvella, että päivähomma, mutta ei se 4 päivänä tehtiin jo. Tai ne teki suurimman osa. Mut nyt vähän jännittää tässä, kun Findorin porukka, ne varmaan kuitenkin Etelä-Suomesta ajaa ja on tänään tulossa asentaa, että mitä mieltä ne on tästä minun tästä oviaukosta. Toivotaan, että se on toleranssissa. Sen pitäisi olla. Tosi hyvät asennusohjeet tai pielien rakennusohjeet tulee Findorilta ja niissä kun pysyt, niin luulisi, että tämä asennus onnistuu. Sitten ne vaatii tämä, että pitää olla henkilön ostin tontilla. Onneksi on Pasilta mulla tää nostin lainassa, niin sekin helpottaa, että ei ole vuokravehe tämäkään. Mut katsotaan, mitä Findorin porukka sanoo. Minä nyt rupeen tässä varmaan, mä en tiedä yhtään milloin ne tulee, mut ei ole vielä ainakaan nälkä, niin täällä on aivan hirveästi sotkua täällä meidän pihassa, kun tämmöstä vanhaa rakennusta purkaa. Ja tästä oviaukostakin tuli tosi paljon roskaa, niin pitää nyt ruveta siivoamaan vaikka tässä. Muuten pitäisi olla kaikki, niin kuin Findorin porukalle pitäisi olla kaikki tarpeeksi siistiä ja kaikki valmiina. Oli jo eilen oikeastaan. Katsotaan mitä ne sanoo ja miten jätkät asentaa sen oven. Joo, vähän sain siivottua. On vaan sitä ulkoa ja sisältä järjestellyt, mikä on vaan sattunut silmään, mitä on pitänyt siistiä tai silmiin. Mutta ei ole vielä näkynyt. Äsken kyllä soitti puoli tuntia sitten, että 20 minsaa menneen. Varmaan vähän eksyksissä ovat, mutta kello on jo, mitäs se on? 1:30. Koko päivä on oottanut, että ne tulee, mutta ei, onpahan tässä ollut koko ajan tekemistä. Mukava, kun vihdoinkin tulee ovi. Silloin tietää, että alkaa tapahtua, kun pitkä sprinteri saapuu pihaan. Cause they know I got the sauce. Got the presents on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping. Yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping. Yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Rockin' boots and white tee. Designer on my cuff ring, something like a movie. Country boy stepping. Yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping. Yeah, I'm country boy stepping. Artist out the ranch, I just told you that I'm about it. I might take offense if you tell me that you doubt it. That's just what it is, yeah, I'm known to make it rowdy. Then I'm for the fit, and I drive a wide body. Who you know, running like this, nobody. Can't go slow, I gotta hit that body. I'm the top of the top, I can't never take a break. Yeah, I'm hot, and you not, that's why all my records bang. Oh, it's been a long, hard road, gotta go home. Yeah, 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 yeah. Oh, and I know you love the way that I'm gon' keep going. Yeah, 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 yeah. Flexing
cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy steppin', yeah, I'm country boy steppin'. Country boy steppin', yeah, I'm country boy steppin'. Yeah, they can't get like me, rockin' boots and white tee. Designer on my cuff, link something like a movie. Country boy steppin', yeah, I'm country boy steppin'. Country boy steppin', yeah, I'm country boy steppin'. Yeah, why they mad at a man like me? I went too crazy. Better take that knee and kiss my ring, cause I be royalty. Everywhere I go, my scene, and they be hating. That's such a lame thing. Yeah, y'all be lame team. I could never ever go outside like that. Yeah, my people got my back, and I know that that's a fact. So I won't worry about a thing. I'm gonna keep on burning track. Do you get what I mean? I got faith in my dream. Oh, it's been a long, hard road. Gotta go home. Yeah, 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 yeah. Oh, and I know you know the way that I'm gon' keep going. Yeah, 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 can't do it flexing, cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy steppin', yeah. On hyvä ovi kyllä. Nyt kun saatiin uusi ovi paikalleen, niin alettiin sitten Sonjan kanssa hirmutahdilla muutama päivä siivoamaan verstasta ja tyhjentämään turhaa tavaraa pois ja viemään paljon tavaraa kaatopaikalle. Ja näin saatiin sitten sitä vuokrapajaa pikkuhiljaa muutettua tälle meidän omalle pajalle. Did you wait too long? Tell him that you love him, but he's already gone, darling. Did you make two wrongs? Know that daddy never made a right before, darling. You were never made to be the judge, darling. He never changed his way for me to budge, darling. It's feeling like a cold dark wind and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave, yeah. It's feeling like a cold dark wind and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave. One day I'll be everything you ever wanted. Until then I'll be out here fighting like it's nothing. Through the cold dark winter. Did you say goodbye, knowing damn well everybody gon' die someday? Did you waste my time, knowing damn well we can press for a while? One day I'll be everything you ever wanted. Until then I'll be out here fighting like it's nothing. Through the cold dark winter. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave, yeah. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave. One day I'll be everything you ever wanted. Until then I'll be out here fighting like it's nothing. Through the cold dark winter. It's feeling like a cold dark winter. It's feeling like a cold dark winter. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave, yeah. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave, yeah. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had Melkein meni niinku piti. Ei rytkähtänyt lattialle asti vielä. Voi voi, mitäs mä nyt tein?
Niin, se otti onneksi tuo. Lähti 2 rengasta irti ja toinen jäi tonne nalkkiin ja teikäs minä tästä. Vitsi, nyt pitäis olla se moottorinostin tää. Tää hakkee tunkki tuohon. Joo, on se kyllä mahtavuutta, kun mahtuu ajamaan traktoreilla sisälle. On siinä vaan kovaa homma tuossa muuttamisessa. Ihan todella kovaa homma. Ihan hiki on ja naamat ja käät ja kaikki mustana. Mä ajattelin nyt en oikeastaan tarvitse tätä naapurin traktoria enää. Niin mä taian kiitokseksi siitä, että mä sain tätä lainata, niin mä imuroin tuon sisältä ja putsailen puhtaaksi. Oon minäkin tietysti monessa asiassa Jounia tainnut jelpata, mutta näin se on just toimii maalla hyvin, että naapurit tukkee toisiaan puolin ja toisin. Minäpä vähän puunnaan tuota traktoria ja käyn sitten pallauttaa se. Joo, nyt olisi imuroitu ja enimmät otettu. Ei jaksanut mattoja ruveta käyttämään irti. Kurasethan näissä on hetkessä näissä traktoreissa. Kojelauta pyyhitty ja muitakin muoveja pyyhitty. Lähdetään pallauttamaan. On kyllä hyvä kone tämä. Ihan siis todella hyvä traktori on ikäiseksi. Tai minä tiedä mikä vuosi valit mä. No niin, seisot. Turpo viheltää. Sinne. Toivottavasti romuauto jaksaa nostaa kyyti. Luulisi sen näin pienen auton jaksan. Vaikka onkin aika paljon painoa kyyvissä. Siitäpä jollekin. Komia vuokrapaja meidän naapurista. Ei oo oikeastaan meidän tavaraa enää kuin rikkonainen maaliruisku, firman logo, nuo lasit. Tuo menee varmaan roskiin tuo pöytätaso ja sohva. Nuo kiintoavaimetkin tai järjelläköjä irti vielä. Siitä. En muista tarkkaan neliöitä paljonko tässä on. Korkeutta on hyvin. Autonostimen kun asentaa tuohon, niin saa nostettua ylös. Henkilöautoja hyvä rassata. Pakettiautoille vähän ahas. Fiatti mahtuu justiinsa nostamaan nosturilla, mutta Sprinteri ei mahdu. On keittiö. Nuo yläkaapit minä jätän, ne on minun hommaamat. On vessa. Hyvin pistorasia paikkoja ja kohtalaiset valot. Vuokraan kuuluu lämmitys ja ilmalämpöpumpulla lämpi ja sitten vuokraisäntä vielä kaverina lämmittää puukeskuksella lattialämmitystä. Oikein hyvä paja oli. Mulla oli tässä työpöytä, mutta se purettiin nyt pois ja se meni tonne omalle verstaalle. Tässä on viimeinen kuorma täältä. Nuo haetaan pakettiautolla sitten nuo loput. Tuota ajettiin pistää myyntiin. Miltä tuntuu? Mitä? Miltä tuntuu? No helpottavalta kun pääsee pois tästä. Ei oo omat romut 2 eri paikassa. Ja ihan hyvä oli käydä kaikki minun tavara läpi. Meni aika paljon kaatopaikalle tavaraa. Mutta lähdetäänkö nyt nukkumaan? Nyt nukkumaan. Aika pitkä päivä on ollut tänäänkin. Oho, mikäs tää? Turvavyö. Wow. Noniin, sitten ei kun ala-ajelulla. Katsotaan miten Sonnia osaa ajaa. No katsotaan.
ollaan. Oi, jättä! Hei hei hei! Tää hyvänen aika. No joo, aika paljon se on muuttunut. Tosiaan, olisiko 5 viikkoa sitten muutettiin jo pois tuolta vuokrapajalta ja aika paljonhan täällä on tavaraa, koska oot muuttanut toiselta pajalta, niin tavaraa on pikkusen ylimääräistäkin vielä pitäisi järjestellä, mutta mahtuu kuitenkin sprinteriä jo täällä rassaamaan. Mulla on työkaverina nyt minun entinen työkaveri Marko, tekee minun firmassa nyt hommia, niin Markon kanssa ollaan tähän tehty tämmöistä tavaran säilytystasoa kautta nukkumatasoa tähän sprinteriin, ja Marko varmaan tulevina päivinä kerkee, tai sitten minä, niin tähän pitää vielä vasen etupyörän laakeri vaihtaa tähän sprinteriin, ja renkaat vaihtaa, ja apsianturi tälle puolelle, ja sitten flekti puuttuu, sen minä huomasin joku aika sitten, niin pistetään tätä vähän kuntoon, koska nyt tarvittaisiin 2 työautoa koko ajan, niin motivaatiota tullut laittaa tätä. Ai niin, ja popit vähän muuttuu, että siellä on kunnon linnunpönttejä. Tuonne tulee Erkka-sarjaa vielä päälle. Mutta siihen Findorin jätkät tosiaan kävi laittaa uuden oven. Tämä on aika bueno. On vähän roskia vielä täällä. On kyllä paljon ollut roskien ajamista, mutta on minä sitä saanut pikkuhiljaa vähemmäksi. On ollut kyllä mahtavaa, kun kaikki työkalut on samalla pajalla. Sitten mulla on työpöytätilaa paljon, kunhan sen pitäisi puhtaampana. Mutta se on just näin, kun on oikeasti ollut vähän kiire. Niin kuin huomasitte, minä tänne YouTubeenkin päivitin tuon, että tuo Eemelin sydänoperaatio oli ja sen takia tuli tuo tauko. Ja se ihan rehellisesti tuli sen takia, koska mulla loppui ihan täysin kaikki moti someen taas jälleen. Tietysti kun tulee semmoisia tärkeimpiä asioita elämässä eteen, haastavia varsinkin, niin kyllä minulla aina yleensä ensimmäisenä niin tippuu tämä some, ja täältä somen tuottaminen loppuu aina ihan ensimmäisenä. Siitä minä säästän itselleni voimavaroja. Mutta nyt voisin yrittää vähän taas tulla takaisin. Tosiaan se oli pieni pettymys se Eemelin sydänleikkaus, että me joudutaan nyt. Se ei mennytkään niin hyvin kuin oli eka suunnitelmissa. Niin nyt sitten syksyllä on meillä elo-syyskuussa todennäköisesti isompi leikkaus, avosydänleikkaus. Se stressaa tällä hetkellä, mutta katsotaan, jospa tässä joitakin videoita jaksasin julkaista. Mutta mulla on pajan seinillä on aina kaikkea muistoja. Tuo minun ekasta itse tuunaamasta autosta tuo vahvistin Volvosta, 700 Volvo. Ihan huippuauto. Täällä on turboja minun yhdestä lemppariautosta, S4 Audi. Tossa on jääratakalantin kytkin. Tuokin liittyy yhteen hauskaan juttuun, mutta en nyt siitä porise sen enempää. Maalatahan täällä pitäisi. Niin näistä nyt mulla hyppii ajatus perus ADHD-aivot. Niin tuli semmonen mieleen, että tää on ollut niin rankka tää viimeinen vuosi. Mulla todettiin viime syksynä loppuun palaaminen. Mitä kaikkea siinä lukikaan siinä lääkärilapussa, en mä muista. Masennus. Jotta tämmöstä kaikkea. Ja se oli parasta, mitä mulle on hetkeen käynyt, että minä menin lääkäriin ja huomasin, että mulla ei ole kaikki hyvin. Mä sain paniikkikohtauksia, mulla tyhjeni muisti. Mutta kaikki oikeastaan isoin pääsyy siihen on, että mulle tapahtui niin, oli se, että mä en ole 13 vuoteen nukkunut hyvin. Eemelin rakenneultrasta asti mä en ole nukkunut hyvin. Ja nyt syksystä eteenpäin mä sain hyvät lääkkeet. Mä opin nukkumaan. Vuodenvaihteen jälkeen jätin lääkkeet pois. Mä nukun edelleenkin hyvin.
ihan niinku uusi Niko alkaa heräämään tältä pikkuhiljaa. Mua ei enää ahista, jos työpuhelin soipi tai muuta. Niin siitä muistoksi, kun tää on ollut näin rankka tää vuosi, niin ajattelin eilen Sonjan kanssa, että nyt repästä ja lähdetään käymään jossain ulkomailla ja tuodaan tänne minun pajan seinälle joku muistoesine tästä vuodesta 2026. Että kuitenkin Hartiapankilla tehty pajaremppa, toivottu loppuun palaamisesta silti ja hullua. Ja tästä on niinku alkanut, ehkä mä toivon, että tästä lähtee omassa jaksamisessa semmonen uusi aikakausi. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Varmasti seuraavassa videossa ainakin jotain pätkiä tulee. Me nimittäin lähdetään tuonne, mikäs tämä nyt oli, Montenegroon. Niin toivotaan, että mä saan siellä vuokrattua tuon matka-enskan ja päästään ajamaan sinne vuoristoon. Mut siitä palataan sitten siitä hommasta niin myöhemmin näissä videoissa siihen asiaan. Mutta se on moro. I might take offense if you tell me that you doubt it.